Tällä kertaa koeajoon on valikoitunut Ford Edge Vignale-paketilla. Tämä uutukainen, joka on tullut kilpailemaan muun muassa Bemarin X3 ja uutta Volvon XC60 vastaan, joutuukin perusteelliseen koeajoon, josta tässä seuraavaksi hieman lisää. Moottoritien nopeuksilla auton hiljaisuus, auton melu ei nouse mitenkään häiritsevästi esiin, että enimmäkseen melua aiheuttaa voimakas tuuli näissä auton rakenteissa, koska autossahan on tätä tuulipinta-alaa vaikka muille jakaa. Moottorin ääni pysyy vaimeana ja rengasmelukin on onnistunut säilyttää yllättävän hiljaisena. Nämä insinöörit ovat panostaneet tähän hiljaisuuteen oikein kunnolla. Nyt kun ollaan täällä pesukadulla, niin voi kertoa vähän enemmän tästä autosta. Eli tämä on tämä Ford Edgen Vignale-malli. Eli Vignale tarkoittaa semmoista luksuspakettia. Eli tämä normaali Ford Edge hän on siinä 60 000 euro paikkeilla. Ja tämä on vähän tämmöinen kaikin tavoin rameampi versio siitä. Eli hinta nousee 73 000 lisävarusteineen tässä autossa. Ja mitä näistä lisävarusteista ja peruseroista näihin tai tähän perusmalliin voi huomata, niin valkoinen nahkasisusto täällä näin tekee oikein valosaksi ja avaraksi tämän sisustan. Sitten tässä on tämmönen valtava kokoinen kattoikkuna, joka aukeaa kokonaisuudessaan. Ja muutenkin täällä tilaa tuntuu olevan joka suuntaan. Eli etulasi ulottuu lähes kuljettajan penkkiltä lähes metrin päähän eteenpäin. Eli aika pitkät kädet täytyy olla, että yltää tuonne esimerkiksi parkkikiekkoa ottamaan. Täällä on tämä ohjaus. Hallintalaitteistot ovat tällaiset varsin vanhanaikaiset, että tässä on ei tämä muun muassa tuulettimet, lämmittimet, nämä säätimet ovat tällä lailla levitetty tähän näkyviin. Niiden käyttö on kyllä ihan helppoa myös talvihansikkaina. Näitä ollaankin päästy käyttämään mukavasti myös tässä tänään koeajollekin aikana. Niin, tulee tuo pesun laitetusta päälle. Ja auto on lähes 2 metriä leveä, joka täytyy pitää sitten mielessä, kun lähtee kaupungissa ajelemaan. Kääntysädehän tässä autossa on hiukan alle 12 metriä, eli ei mitenkään suuren suuri. Eli vaikka auton akseliväli on 2,8 metriä tähän ylikin, niin tämä kääntyy mukavasti ja jouhevasti tämä auto. Tilaa on joka suuntaan, eli sekä edessä että takana. Ja näistä peileistä voisi sanoa esimerkiksi näkyvyydestä ja ylipäänsä näkyvyydestä, niin peilit ovat erittäin hyvät. Nämä sivupeilit ja sitten tuo takapeili. Ja yksi tämmöinen erikoinen lisävaruste tässä autossa on risteävän liikenteen varoitin tuolla takana, joka ilmoittaa heti kun takata esimerkiksi kotipihalta peruttamassa kadulle, että tuleeko
risteävältä suunnalta jo ajoneuvo. Se ilmoittaa sen kuuluvalla piippausäänellä. Edge sopii hyvin myös kaupunkiliikenteeseen. Suuret ikkunapinnat ja hyvät ajo-ominaisuudet sekä kohtalaisen ekologinen moottori takaavat mukavan ajotuntuman ja tekevät tästä ajosta suorastaan nautinnollista myös hitaammilla nopeuksilla. Takaluukun takaa paljastuu lähes 600-litrainen tavaratila. Tässä suhteessa Edge joutuu antamaan hieman kilpailijoilleen etumatkaa, sillä autoa ei ole saatavilla kuin 5-paikkaisena. Tarpeen tullen tavaratila voidaan laajentaa takaselkänojat kaatamalla lähes 1,5-kertaiseksi, jolloin auto soveltuu jopa muuttoautoksi. All right.